Ainakin kannattaa kysyä niinku jotain lempiväriä sellaista ja tällaista niinku ihan peruskysymyksiä, vaikka deittikysymyksiä. Loistava idea. Hei, mikä taisi olisi teidän lempivärinne? No kyllä, se on sellainen muka iloisen vihreä, jota nytkin löytyy päältä ainakin vaidon puolesta. Aivan loistavaa. Hei, hauskaa assemblyä, niin vähän kuin sitä vielä jäljellä, mutta tervetuloa uudelleen ensi vuonna. Joo, kiitoksia paljon. No niin, ja sitten etsitään vielä meidän TC-itse haastatteluihin ehkä kolmas uhri. Tuossahan semmoinen näyttäisi olevan. Hei, mitä kuuluu? Mitä asemme on mennyt? Sä et tiedä, miltä musta tuntuu. Mä epäilen, että mä tiedän jonkun verran. Hei. Hyvä. Loistavaa. Mitä oot tehnyt täällä? En kuule yhtään mitään. Loistavaa. Hei, mä teen se itsenä haastattelu tässä menossa. Osaatko keksiä hyvän kysymyksen? Mitä ihmiseltä pitäisi kysyä? En. Aivan loistavaa. Ei kysy teiltä yhtään mitään. Hauskaa päivän jatkoa. Iloa ja nautinto. Kiitos. No niin, olemmekin täällä TC-itsehaastattelun loppupäässä, jotenka siirränkin lähetyksen tuonne tulevaisuuteen. Pac-Man ei kuole koskaan. Jani Petteri, miten pitkään teillä meni tämän rakennelman rakentamiseen? No ei tässä niin kauan mennyt, siis muutama ilta mentiin. Et enemmän ideoiden miettiminen ja tämmöinen tuotti aina aikaa. Et oli niin paljon hyviä ideoita, että mikä valita tänä vuonna. Voitko hieman esitellä tätä silleen designin ulottuvuuksia, mitä tähän liittyy? No tässä on itse asiassa tämmöinen hieno pikseliverkko. Että pystytään helposti laskee pikselit, että mikä on etäisyys näihin eri ukkojen ja muuta. Me saadaan hahmoteltua nämä sitten sen mukaan. Ja sitten me ajattelin, että no, pitäähän valoletku aina olla assujilla mukana, niin jotenkin pitää sekin saada mukaan. Ja siis se lähti, että tiiminä tehtiin, niin tämmöinen idea sitten tuli. Kuinka pitkään tämä rakentamiseen meni? Ei tähän mennyt kuin yksi ilta oikeastaan. Et me saatiin tehtyä sillä, että me oli aika selvät sävelet, että miten se rakennetaan ja kun suunniteltiin, niin yhdessä illassa se oli kyllä tehty jo. Miten olette varautuneet tämän purkamiseen? Tämä itse asiassa tänään ei ole niin hankala purkaa, että tämän saa aika hyvin rullalle tämän koko homman ja muuta. Se on helppo pakata ja muuta, että se on itse asiassa yllättävän helppo. Olemme tänään tutkineet sitä, että mitä kaikkea tänne konepaikalle yleensä jää, niin mitä te olette suunnitelleet jättävänne tänne? No ehkä tölkit voisi jättää, että ei sen enempää muuta, että ei ainakaan makupussia ja pyyhettä. Eli, no hyvä. mikä on tämän assemblyn nyt paras hetki, mikä jää mieleen? Varmaan itse asiassa konsertit. Et ne oli ihan loistavia, kun oli tässä päälavalla, oli konsertteja ja muita. Niin ne on ehkä semmoinen paras kokemus, mikä jää varmaan nyt niin kuin mieleen tästä assemblystä. Totta kai paljon muitakin hienoja kokemuksia ja muita, mutta se on niin kuin yksi, mikä varmaan jää niin kuin ylitse muiden. Miten kommentoisit tämän purkamismahdollisuuksia? Tässä edellä kuultiin, että on helppo purkaa, niin oletko samaa mieltä? Erittäin helppo purkaa. Tässä on valmis suunnitelma jo. Voitko hieman valoittaa tätä suunnitelmaa? Töpselit irti ja rullalle ja laatikkoon menoksi. Mitä tämä rullaaminen käytännössä tarkoittaa? Nippu sitä ensin irti ja sitten se lähteekin rullalle suoraan siitä reunasta. Kääntyykö nämä pöydät jotenkin päällekkäin vai miten? Jalat irtoaa ja tämä on aika nopea purkaa tämä koko systeemi. Odotellaan tässä, että valot tulee päälle, niin se on helppo purkaa. Selvä. Näyttää siltä, että Pac-Man-maailmassa ollaan siistejä eikä jätetä jälkeen mitään sellaista, mistä kuulemme hirmutarinoita tuossa aiemmin. Ajatko sinä vielä jättää jotain mahdollisesti hieman niin kuin kosteaa tai hajurikasta tai jotain muuta? En ajatellut. Siistiä meininkiä. Kiitos haastattelusta. Ja siirrymme eteenpäin.
Moi taas. Mitäs meni viime yö? Viime yö meni aika pitkälti, no suurimmaksi osaksi nukkuessa. Kuulostaa hienolle. Sä olet taas valinnut meille arkiston helmen. Mitä tällä kertaa? No tällä kertaa nähdään hieno tarina siitä, kuinka Assembly pelastaa maailman noiden ulkoavaruuden olioiden valloitukselta. Oi, se kuulostaa just meille. Ruvetaan katsomaan. Päin paikalle, niin päästään liikkeelle.
Ja täällä ollaan taas infon lähettävillä. Itse asiassa on Hesburgissa. Joskushan täällä ihmisellä saattaa tulla nälkä. Hei, tiedostellaan. Miten Hassu on mennyt? No, ihan hyvin. Onko tullut missään vaiheessa nälkä? No joo. Entä mitä muuta olette tehnyt täällä, kun teillä on tullut nälkä? No, ollaan kierrelty täällä ja käyty syömässä pizzaa joo. Entä ootteko käynyt koskaan Hesburgissa? Ollaan. Aika yllättävä käänne. Mitäs teille kuuluu? Mitäs Hassu on mennyt? No, alku meni ihan kivasti, mutta sitten meni kone rikki justiinsa eilen, että... No, mitä se nyt silleen? Kärähtikö sit virtalähe vai olitte ylikellotettu? No näyttö meni, ettei sit enää näe mitään. No sit sun pitää pelata vaan tekstipelejä. No joo. No tota, mitäs Hesburgin ruuat on maistunut? No on erittäin hyviä. Okei. Onks se hintataso kohdallaan? On. Oletteko tutustuneet myös Pizza Hutin loistavaan pizzavalikoimaan? Joo. Pepperoni. Se on paras. Itse tykkää kyllä Supremesta, se on itse asiassa varmasti. Mikä on teidän lemmi pizzamakuinen? No, se on se pepperoni. Kiitoksia paljon ja hauskaa assembly. Kiitos. Hei, mitä teillä kuuluu? Mitä Assu on mennyt? Ihan hyvin ne on mennyt tässä näin. Mitä sä ootte tehnyt täällä? Pelaillut tai katsellut demoja tai jotain muuta vastaavaa? On pelattu, sit on tullut tuota StarCraft-tasusrog-turnausta katsottua. Ja sit on hengailtu kavereiden katoilla Gamers Labissa, kun otettiin paikat tuolta alhaalta, niin sit kun tuli kompo, ei voinut siellä olla, niin menitiin tonne umma kavereiden koneen. Yes. Mitä sulla on sujunut? Ihan silleen kuin kuuluukin. Onks ollut, mitä sä oot puuhallut täällä? Pelannut. Ja mitä te oikein pelatte? StarCraftia. Okei. Ootteko te hyviä siellä vai parhaita? Suunnilleen jokasta nyt. Kiitos. Hei, onko sulla tullut koskaan nälkä? On tullut kova nälkä. Ootko ajatellut ostaa hampurilaisen? Mä ostin jo, niin ei nyt ehkä. Minkä hampurilaisen ostitte? Tää on tuplajuusto, hänen ansiotaan. Onko tuplajuusto sun suosikkia vai onko se vaan toiseksi paras? Mä tiedän oikeestaan, että niinku mikä on paras, kun on erilaisia kaikki, tämmönen yksilö. Joo, ne on tavallaan yksilöitä. Oletko tehnyt jotain muuta täällä Assunnon tänä vuonna, kun syönyt hampurilaisia? Mä oon kattonut Asusrogeja ja pelannut StarCraftia. Okei. Mitäs täällä Asusrogissa, onko siellä tapahtunut jotain hurjaa maailmaa mullistuttavaa? No oli se suut... maailmaa mullistua se, kun Sani voitti yhden mapihtaajalta. Mitä kaveri muistutti sua sanomaan? Lolipelaajista sieltä kilju, kun vedettiin paras 14 sarjaa StarCraftiin, niin. Selvä. Onko teillä nälkä? Oh. Hienoa. Kiitos haastattelusta. Kiitos. Näin. Olemme saaneet selville, ihmiset tulee sellantaloille nälkään ja ne tarvitsevat pelejä. Jotenka olemme kaikki tarvehierrojat käyneet läpi. Jotenka voimme siirtää taas lähetyksen eteenpäin sinne mystiseen tulevaisuuteen, mistä ei kukaan tiedä mitään. Vakiokokkimme Martti estyy tulemasta yllättäen tänä aamuna tänne. Liekö jotenkin tekemistä tämän niin kuin nukkumisrytmin kanssa, joten siirrymme nyt gourmet-ruuasta elämän perusaineisiin. Milloin kohta sitten viimeksi? Noin 15 vuotta sitten. Minkälainen elämä se silloin oli? Muistaakseni aivan kauhea. Oletko nyt valmis kohtaamaan uudelleen? Toivottavasti. Eli jauhelihapizzaa, suomalaista lihaa, klassikko jo vuodesta 1981. Milloin sä oot syntynyt? Kutakuinkin samoihin aikoihin kuin tuo pizza. Eli kaksi klassikkoa yhdessä haastattelussa. Voitko avata tän, niin pistetäänpä tulille. Noin. Näytetäänpä kameralle. Herkullinen, voisitko kuvailla tän pintarakennetta? Vaikuttaa aikalaiselta teolliselta mössöltä. Ja siinä on hyviä juustoviipaleita. Kyllähän sinne on näköjään ainakin kaksi juustoviipaletta osunut mukaan. Ja erittäin herkullista suomalaista lihaa. Joo, jotain roiskeita. Ja jonkinlainen tämmönen alustarakenne tässä. Ja sen alla sitten kiinteän oloinen pahvirakenne.
Joo, no kaksi pahvilättyä päällekkäin. No pistetäänpä tulille ja katsotaan mitä syntyy. Eli valmistusaika oli, että 1,5 minuuttia. Ja ennen kuin painat start-nappia, niin sieltä valitaan. Jaha, tää lähtikin pyörimään. Odotellaan, että valmistuu. Niin, se on valmis. Voitko ottaa valmiin ruoan ulos? Jos on pakko. Onko hanskoja mukana? Tietenkin on hanska. Pidätkö hieman mikkiä? Niin? Ehkä tämän kerran. Näin. No niin, ja valmistaudumme avaamaan. Kuvaile ensin tilannetta. Sieltä tulee jonkinnäköistä kaasua ulos. Onko se myrkyllistä? Se ei ole ainakaan räjähtänyt mikroon. No, lämpötila on. En tiedä, saako tälle sopivaa lämpötilaa aikaiseksi. Varmasti haistaa. Haju on aika mitään sanomaton. Ehkä vähän verrattavissa taistelukaasuihin. No niin, katsotaan. Varmasti ensin puraisi. Pelottaa kyllä varsin suuresti. Materiaali on hieman märän pahvin näköistä. Maku on kyllä klassisen pahvinen. Ehkä tässä itsekin uskaltaa lähestyä tätä tuotetta. Tästä olikin tämmönen vähän pienempi pala. Mun mielestä tämä on itse asiassa aika herkullista. Olen hieman eri mieltä sinun makuaistimuksesi. Tässä on hyvä tämmönen lihainen maku. Lämmin. Ja etenkin, kun ei ole syönyt vielä mitään tänään, niin maistuu aivan erinomaisen hyvältä. No, ehkä siinä tapauksessa, jos se olisi viikkoon jotain syönyt, niin voisin suositella. Harkitsetko kenties tällaisen tuotteen ostamista lähiaikana? Eiköhän tämä riitä taas seuraavaksi 15 vuodeksi. Kiitos. Jatkamme eteenpäin.
Ja täällä ollaan taas Infatiskin vieressä ihmettelemässä, mitä ihmisille kuuluu ja kuinka energisiä ne ovat ja kuinka paljon energiaa jäljellä. Hei, käsitä löytyy. Hei, Sessi, kuinka kauppasalalta löytyy? Miten assembly on mennyt? No, assembly on mennyt ihan hyvin. Jouduin sattumalta kompostudioon ilman mitään ennakkovaroitusta. Sekin meni ihan hyvin. En ole väsynyt. Ootko sattumalta löytynyt itseäsi joskus suorasta lähetyksestä sattumalta? Sattumalta olen joskus löytänyt itseni siellä. Kuinka mielenkiintoista? Kuinka paljon sulla on niinku pattereita jäljellä? Niinku konkreettisesti vaikka sun kännykässä? Kännykässä akku on aika lopussa, mutta... Ei voisi tarkistaa, kuinka paljon siinä on. Se on... Se näyttää tämmöstä näin paljon. Ja siis niinku vähän vielä virtaa jäljellä. Vähän. Vihreän ollaan vielä. Ei olla vielä punaisella. Loistavaa, loistavaa. Kiitoksia tästä paljon. Me lähdetään etsimään lisää tällä ihmisiä. Onko niillä akku lopussa vai jaksaako ne vielä jauhaa? Kiitos paljon. Kiitos, kiitos. Hei, tästä löydetään joku. Hei! Ei sitä me ei saa kiinni. Se meni, siellä oli patteria niin paljon jäljellä. Otetaan tästä seuraava. Hei! Mitä kuuluu? Mitä assembly on mennyt? Nopeasti? No mitä oot puuhaillut täällä? Kattanut komboja ja yrittänyt vähän... Siinä oli hyvin energiettinen ihminen. Se on ainakaan patteri lopussa. Onko sulla patterit lopussa? Ei ole ollutkaan. Onko sulla kännykäs patteri lopussa? Onko kännykkä mukana? Ei vai? No hyvä. Sulla ei siis ole energia lopussa. Jotenka hyvää jo loppuassemblyä, koska vielä energia piisaa. Okay. Kiitos. Entä lisää energiettisiä ihmisiä täältä. Hei, moi! Mitä assembly on mennyt? Hyvin. Loistavaa. Onko sulla mitä oot puuhaillut täällä? Pelannut enimmäkseen. Ootko sä nukkunut? Ootko sä ladannut pattereita ollenkaan? Aika paljon. Ei ole siis niinku akku ei ole lopussa eikä mitkään muutkaan ole lopussa? Ei. Hyvä, loistavaa. Kiva kun sai haastatella. Kiitos. Ja etsitäänpä täältä jotain muita. Hei, kappas vaan, terve! Miten assembly mennyt? Erittäin hyvin siis, aivan mahtavat assyt. Tai no itse asiassa ei ehkä parhaat assyt mitä on ollut, mut... Nää oli hyvät ne, missä oli 20-vuotisivuilla tänään. Mistä johtuen nää ollut maailman parhaimmat assyt? No eikö nää ei oo ollut maailman parhaimmat. Ne oli ehkä parhaat, missä 20-vuotisivuilla oli silloin, niin ne oli hyvät. No assymyhän tyypillisesti on vielä sille aika paljon puhtia ihmisiltä, että onks sulla patterit lopussa vai onks sulla vielä energia vai olet se niinku pieni durasella pupu? No, nyt kun on intti päällä, niin kyllä tää jaksaa vielä, että kunto on vähän parantunut, niin... eikä ollut konepaikka, niin ei päässyt pelailemaan niin paljon. Niin. Okei, okay. Selvä. Kiitos sen haastattelusta. Noniin. Meidän täysin akateeminen kyselytutkimus päättyy siihen, että ihmisiltä ei ole patterit lopussa, selkeästi jaksavat, jotenka siirrän energeettisesti lähetyksen kohti seuraavia energiavirtoja. Kiitos. No niin, tässä on yksi konepaikka juuri siirtymässä siirtomuodostelmaan. Voitko kertoa hieman, miten olet suorittanut pakkausoperaatiota? No, eka piti ottaa hyvin paljon johtoja pois. Meillä oli tässä niinku, välissä 6 tietokonetta ja kaikkien alta piti vetää johdot pois. Ja meillä oli ihan aikamoinen operaatio, koska me tultiin ihan aamulla. Ja mun johdot oli kaikkia alimmaisena ja mä olin tässä ihan päädyssä. Ja sen jälkeen sitten alettiin purkaa näyttöjä ja kaikkia tällaisia standit pois niistä ja heidettiin sitten säkkeihin tai laatikoihin. Eli säkit ja laatikot on teidän niin kuin tämä siirtoväline. Joo, ja sitten heitetään ne autoon. Minkälainen auto teillä on? Liian pieni. Se on ihan täynnä. Miten oliko rullakkotilanne helppo nytten? No oli. Niitä sattui just löytymään. Sisään tullessa ei ollut. Meni laukku rikki. Kävi näin. Miten voisiko tästä vielä vähän esitellä tätä, että tuossa on myös kylmälaukkujärjestelmiä, niin voitko kertoa niistä? Joo, ne on sellaisia peltijääkaappia ja 50-wattisia, joita voi pitää tässä konepaikalla, jos tekee mieli. Ne on nyt täynnä johtoja tietenkin, kun emme keksitty mitään muuta paikkaa niille. Mulla oli itsellä semmoinen ongelma vastaavan tyyppisen laitteen kanssa, että se keräsi tosi paljon vettä tänä vuonna. Oliko sulla samoja kokemuksia? Joo, mulla on se nyt pyyhe pohjalla, että johdot kaastu.
pitää ensi vuonna käyttää sitä. Mitäs muita vinkkejä sulla olisi? No, sellainen vinkki, että ei kannata ottaa 32 metriä nettipiuhaa mukaan. Sitä ikävä alkaa rullata tossa ja kaivella tuot koneiden alta. Paljon olisi ollut riittävä? Sellaiset 5 metriä. Eli nyt tästä matka jatkuu seuraavaksi siten, että pakkaatte loput kamat kärryyn ja mitä sitten tapahtuu? Sitten heitetään ne autoon ja mennään kotiin kasaamaan taas koneet. Miten tyytyväinen olet tämän vuoden kaapelijärjestelyihin, kun tuossa maassa menee tuommoisia möykkyjä, niin ovatko olleet helppoja ylitettäviä? No, kaverilta tippuu vähän jotain tavaraa, kun tultiin tänne. Ei sen kummosempaa. Ihan hyvin ne on toiminut. Ei sen enempää haittaa tullut niistä. Miten assemblyä voisi parantaa näin niin purkamisen ja rakentamisen näkökulmasta? Enemmän rullakoita, koska ne oli loppu, kun me tultiin. Ei ole oikein muuta. Muuten menee hyvin. Muuten meni hyvin. Oliko helppoa löytää konepaikka silloin, kun tulitte? Oli, koska tää oli tässä nurkassa helposti ja tähän oli merkitty paperilla meidän paikka. Onks tää ollut sun vakiopaikka pitkän? No ei, kun mä en oo kerennyt käydä täällä, kun vasta tää on nyt ensimmäinen kerta. Mikä sun vaikutelma assemblystä on? Ihan hyvää. Kyllä niin kuin tiedät, tämä tapahtuma varmaan vuodesta 2007, mutta ei ole nyt ollut inspiraatiota lähteä ne tätä vuotta. Mikä on eniten mieleenpainunut hyvä muisto tästä assemblystä? No, varmaan niin kuin yleensäkin tämä tunnelma täällä. Ollut hyvää porukkaa, paljon musiikkia soitettu täällä ympäri hallia. Ja huudeltu kaikkea, mitä mieleen tuleekaan. Muutamat siiat on kuultu ja tällaiset. Ei muuta. Kiitos paljon haastattelusta ja hyvää kotimatkaa. Joo, kiitos. Ja purkaminen jatkuu tässä ja muissa pisteissä. Siirrymme eteenpäin. Olisi aika sitten julistaa tämä kuvakilpailun voittaja. Ja tämän voitti kuva Le Fou by Picau. Ja koska valitettavasti kuvan ottaja ei päässyt areenalle enää paikalle, hän toivoi tämän palkintonsa jaettavaksi muille kävijöille ja heidän iloksi. Volde, ole hyvä. Kiitos, Outi. Elikkä meillä on täällä saapuneena Irkin taikamaailmasta Pilkki. Hyvää iltaa. Ja Eksa. Hyvää iltaa. Miten on partyt mennyt? Oikein hyvin, tuossa oli just nukkumassa ja heräsin vähän kerrallaan. Ja oikein mukavasti mennyt tähän asti. Demoja ollut ja hienoja introja ja vähän ulkoilua ja mitä aina kuuluukaan aina tähän tapahtumaan. Kiitoksia, ja koska olit ensimmäinen, niin saat kaksi palkintoa. Siitä Jimsin hieno hiirimatta asuksen jalkapallo. Entä miten Eksalla on partyt mennyt? Aika hyvin, että ekat kaksi päivää koodatessa sen jälkeen häräilyt ympäriinsä väsyneenä. Sepä hienoa. Ja sulle kanssa Jimsin hieno hiirimatto. Oikein paljon onnea. Kiitos. Paljon kiitoksia. Ja mitä sitten seuraavaksi? Käydäänkö hieman viestejä lävitse, että mitä kaikkea täällä onkaan Irkin puolella puhuttu, sillä Irkkiinhän me ei olla kauheasti tutustuttu viime aikoina. No, tuossa kun Irkissä huusin näille herroille, että nyt tänne joku äkkiä, niin sieltä tuli heti kommentti, että joutuuko tekemään jotain tyhmää? Onko jotain ennakko-oletuksia, että tämä olisi jotenkin hupsu? Täällä on ollut myöskin, että ihan hienon toi nyt Assy TV:ssä oleva konepaikka, eli se mitä Kim varmaan äsken katsoi. No niin, nyt saadaan voittajan maaginen kosketus. Assembly tänään alkaa hiljalleen olemaan loppumassa. Tämä on viimeinen päivä tämän vuoden Assembly-summereita.
Outi, mä sain taas sut huijattua mukaan tähän Assembly tänään lähetykseen, niin mitkä on nyt fiilikset? Tää oli huomattavasti mielenkiintoisempaa tällä kertaa tehdä. Tää oli toinen vuosi. Tuli paljon lisää opittavaa. Paljon on ollut oikeasti uutta vieläkin. Tähän pääsi huomattavasti paremmin mukaan, kun pääsi osallistumaan myös alkuvalmisteluihin. Mikä on ollut hauski juttu? Olen pieni Lego-palikka, ja ehkä se yötsätti myöskin oli omalla tavallansa mustaan valkoista ja valkoinen mustaa ja niin edespäin. Mitä opit tänä vuonna? Mä opin ihan hirveän paljon. Mä kirjoittelin meidän Assembly TV-blogiin muun muassa siitä, että miten kaikennäköiset tämmöiset radiosysteemit, mitä mullakin on korvassa, toimii ja miten niiden pitäisi toimia. Tuletko mukaan ensi vuonna tekemään Assembly tänään lähetystä? Ehdottomasti, jos mut otetaan vielä mukaan. No, tää on nyt tallennettu, että ensi vuonna tavataan. Ja sieltähän Petri Koistinen juoksee paikalle. Petri, miten sun Assembly tänään ura on sujunut? Täydellisesti. Mitään virheitä ei koskaan tapahtunut ja mä olen ylpeä itsestäni ja mä toivoisin, että kaikki olisivat ylpeitä myös itsestään, koska tämä lähetys on ollut silkkaa briljanssia alusta loppuun saakka. Vai mitäkin? Kyllä. Mitä olet oppinut? Olen oppinut äärettömästi asioita. Olen oppinut, mitä voi tehdä täydellistä TV-ohjelmaa, naurattaa ihmisiä ja olla kompostudiossa älykäs ja fiksu. Entä mitä itse olet oppinut? Ei mennä vielä siihen. Mikä on pahin takaisku, mitä tuli tämän lähetyksen aikana sinulle? Mitä takaiskua ei tullut. Kaikki meni täydellisesti ja näimme vaan paratiisin valoja. Ehkä joskus ei saanut pizzaa tarpeeksi. Oletko käytettävissä myös ensi vuoden Assembly tänään lähetykseen? Riippuu, neuvotellaan palkkioista ehkä, että jos pysytään tällä 0-euro-linjalla, niin ehkä me mahdollisesti kyllä. Volde, miten sulla on mennyt Assembly tänä vuonna? Paremmin kuin aikaisemmin, koska parempaa aikaisempaa ei tosiaan ole koskaan ollutkaan. Ja tässähän kävi vähän niin, että sä tulit Bill Crewsta auttamaan tämän Assembly tänään hommelin kanssa. Kaduttaako? Ei missään nimessä. Mahdottoman hauskaa ollut ja ei olisi paremmin omasta puolestani voinut edes mennä. Mitä opit? Sen, että telkkarissa oleminen on outoa ja nenäni on suurempi kuin peilissä. Aiotko olla ensi vuonna mukana? Jos vain minut uskalletaan päästää. No kyllä todellakin uskalletaan, että mun mielestä sulla on ura televisiossa. En kommentoi. Ja nyt sä voisitkin kysyä multa, että miten mulla meni. No mutta Kim, mitenkäs sulla sitten taas meni? No kas kun kysyit, hyvin on mennyt tää lähetys ja tää oli tosiaan hauskaa tehdä, kun tässä on ollut monta hyvää tyyppiä mukana, että oikeastaan ikään kuin mun ei ole tarvinnut tehdä juuri mitään, kun homma on niin sanotusti delegoitu. Ja siirrytäänkö seuraavaksi ihan koko porukan loppujuontoon? Elikkä nyt ollaan ihan viimeisiä hetkiä menossa Assembly tänään ohjelman kanssa ja Assemblyjen kanssa viimeisiä ohjelmanumeroita ottaessa. Mitkä on nytten ihmisten tunnelmat? Onko haikeaa? No, kyllä tämä meni ehkä vähän maitohapoille, mutta uskoisin te jaksan maaliin saakka. Tämmönen noin 11 kuukauden lepo on kyllä tarpeen nytten. Joo, kyllä mä odotan jo ensi vuotta, joko aletaan järjestellä. Ei muuta kuin takaisin piirustuspöydän pariin ja suunnitelmaan seuraavaa vuotta. Kiitoksia Assembly tänään ohjelman puolesta ja ensi vuoteen. No niin, moi moi. Moi moi. Moi moi.
number one game on iPhone and iPad and clash with millions of players online. Perfect your tactics and unleash your army against rival clans. Challenge your friends and build a fortress they cannot defeat. Play Clash of Clans, available free on the App Store. Was a lonely fox that lived far away with no animal friends, no crops or hay. So we left and went searching for a beautiful farm with chickens and sheep and goats and a barn. And when he got there, he said, "My, my, this is swell." The lonely fox was now happy and all was well. Harvest and build your own farm and experience a game unlike any other. Manage orders and call on your friends to help make your farm successful. Download Heyday on the App Store and find your way home. Tällä kertaa meillä on täällä Assembly TV:n studiossa Finnish Game Jamin järjestäjiä ja kävijöitä. Tässä haastateltavina meillä on vasemmalta aloittain Heta Kettunen, Anna-Kaisa Kultima, Sami Mars ja Vesa Raudasoja. Kertokaapa ihan lyhyesti, mikä on Game Jam? No, Game Jam on sellainen lyhytkestoinen pelikehitysprojekti, vähän niin kuin improvisaatiota, pelinteko-improvisaatio. Projekti. Ja siinä yleensä sellainen joku aikaraja, niin kuin vaikka 48 tuntia tai vaikka 2 tuntia tai 5 päivää. Ja sen aikarajan aikana tehdään sitten yksi kokonainen peli niin kuin alusta loppuun asti. Okei, kuulostaa jännältä. Finnish Game Jam on nyt ensimmäistä kertaa Assemblyllä. Miksi juuri tänä vuonna? Joo, no se on ehkä hassua, että sanotaan nyt vasta ensimmäistä kertaa Assemblyllä, että kun, no oikeastaan kun ajatellaan sitä, että Assemblyllä on siis ollut niin kuin devaamisen meininkiä koko siis Assembly historian ajan ja on tehty demoja ja pelejä ja kun ajattelee, että no itse niin kuin pelejä mitä on tehty, niin sitä on yleensä tehty aikaisemmin, että se on niin kuin deadline on ollut silloin, kun Assembly alkaa
Ja nyt ehkä se, kun se tarve on ollut sellainen, että se tehdään paikan päällä, että kun meillä on näitä kamereita ympärillä ja tosiaan, niin kuin, se, tosiaan se koko fiilis on siellä, niin tosiaan puristetaan kasaan se, että se viikonloppuna tehdään ne pelit. Ja sitten tosiaan, niin lähdetään ihan from the scratch, tehdään se valmiiksi, niin se on, kun assembly on tekemistä, assembly on yhteiseloa, niin tämä on se, mielestäni kuuluu kyllä assembly luonteeseen erittäin luontevasti. Joo. Tämä vähän muistuttaa näitä Fast Music ja Fast Graphics-kompoja. Teillä on tavallaan tämmöinen niin kuin Fast Game-kompo, vaikkei tämä nyt varsinaisesti kilpailu olekaan. Tämänkertaiseen Game Jamin ilmoittautumisaika meni umpeen perjantaina illalla, mutta miltä kiinnostumisen puolesta näyttää? Kuinka monta ilmoittautumista teille tuli määräaikaa mennessä? Eli siis jos voin vähän tästä projektista avata, niin meillä nyt oli siis noin 20 tosiaan, niin konepaikkaa varattuna tällä tosiaan ihan vaan pelkästään niin kuin, tosiaan Game Jam jutuille ja ne tosiaan niin kuin, ne paikat on täyttynyt ja nyt on tosiaan myös otettu jamittelijoita siis tosiaan niin kuin ihan jotka on jo valmiiksi täällä assemblyillä ja tällä hetkellä jamittelijoita on noin 30 ja meillä on noin 10 tiimiä kasassa ja niitä saattaa olla että niitä tosiaan niin kuin putkahtelee vielä lisää tässä että katsotaan, että miten tässä nyt asiat etenee. Niin, eli siis voi vielä lähteä ihan vaikka lauantai-iltanakin mukaan, jos haluaa tehdä tosi lyhyen aikahaasteen itselleen tai löytää kivan tiimin siinä vaiheessa, että voi tulla sitten missä vaiheessa ikään kuin hakemaan oman teemansa ja sen perusteella sitten tehdä se oman pelinsä. Jos osallistua voi vielä viime metreillä, jos oikeasti kokee, että pystyy vaikka tekemään jonkun pienen pelin tunnissa. Ja tähdänä vaan sitä, että okei, hyppää mukaan, milloin huvittaa, mutta deadline on sunnuntaina kello 12. Jos startaat 2 tuntia ennen, se on ihan fine, mutta kello 12. Okei, mulla oli tässä pieni väärinkäsitys, koska mä olin ymmärtänyt, että tämä 20 paikkaa on niin kuin maksimi, mutta ilmeisesti ne oli siis vain konepaikkoja. Missä ja miten usein Game Jamia oikein järjestetään? Yksi niin kuin tavallaan isommista ja kuuluisimmista Game Jamista on tämä Global Game Jam, joka tuo yhteen niin kuin, eri aikavyöhykkeiltä erilaisia pelintekijöitä. Että tänä vuonna tammikuussa oli globaalisti 16 000 eri ihmistä puuhailemassa eri maissa. Ja meillä oli Suomessa, oliko se 12 eri paikkakuntaa osallistumassa. Eli se ei ole ollut silleen, että se on niin kuin paikan päällä kaikki samassa, vaan että eri paikkakunnissa. Ja tämä on yksi niin kuin isommista Game Jameista ja se on ollut 5 vuotta nyt käynnissä. Ja se on ollut joka vuosi tammikuussa. Mutta kaikenlaisia eri Game Jameja on olemassa. Toinen iso on Ludum Dare, jossa on enemmän sitä kilpailuaspektia myöskin. Mutta sitten pienempiä jameja. Hyvin kuuluisa jame on tämä Molly Jam, jossa tehdään tämän feikki Twitter-accountin ideoiden perusteella tämmöisiä Peter Molyneux-henkisiä pelikokeiluja. Ja sitten erilaisia Suomessakin erilaisten pelikehityspoppoiden omia jameja. Ja sitten se, mikä pitää ehkä sanoa, niin peliyrityksissä myöskin järjestetään omia sisäisiä pelijameja. Eli tämä on niin ollut aika nouseva trendi viime aikoina. Jos mä olisin itse kiinnostunut lähtemään tällaiseen Game Jamiin mukaan, niin mistä mä löydän lisätietoa näistä järjestysajoista ja paikoista ja teemoista? No esimerkiksi toi Global Game Jamista, niin siitä voi saada tietoa ihan globalgamejam.orgista tai sitten finnishgamejam.fi osoitteesta, jos Suomessa haluaa osallistua. Mutta sitten tietysti ehkä vaan niinku googlettaa Game Jam, koska kaikenlaisia mahdollisuuksia on osallistua. Facebookissa meillä on Finnish Game Jamin sivut, joita voi käydä seuraamassa, niin siellä kaikki mitä meidän tietoon tulee, niin sitten yritetään tiedottaa eteenpäin. Pienen mainoksen. Suosittelen myös sitä, että jos käytte googlettelemassa tosiaan Game Jamin juttuja, niin käykää esimerkiksi YouTubessa
tsekkaamassa tosiaan niinku pelivideoita, mitä on tehty. Käykää pelaamassa niitä tosiaan niinku pelejä, mitä on tehty. Siellä on laidasta laitaan todella monia erilaisia. Ja näkee vähän sitä, että tosiaan niinku kaikki ei ole ihan niin vakavaa. Ja tosiaan niinku ja sieltä myöskin se, että ja ihan takuulla sieltä myös tosiaan saa sitä innostusta tosiaan tehdä asioita. Ei tarvitse jännittää kauheasti, vaan tosiaan niinku lähtee oikeasti vaan niinku fiiliksellä mukaan tekemään. Asioita kyllä tapahtuu ja se tosiaan ja siitä jää todella, todella hyviä muistoja. Voi myös järjestää omat pelijammit, ei siihen paljon tarvita, että niin kuin porukka kasaan ja paikka, jossa jammaillaan ja ehkä miettii jotain teemaa. Eikö Sami ollut jotain itsekin järjestellyt omia jameja? Joo, me järjestettiin meidän firman toimistolla Ludum Dare jamit ja sitten meillä on ollut pitkään vuosi, että vuokrattaisiin joku mökki ja lähdettäisiin mökille jamittaa viikonlopuksi. Ei välttämättä pakko ole niin kuin aloittaa isosti. Okei, entäs sitten, pitääkö Game Jamiin osallistujan olla jo valmiiksi niin kun, koodaaja vai voiko lähteä ihan täysin ummikkona, jos on vaan kiinnostunut aiheesta? Ihan kuka tahansa voi tulla. Et voi olla niin kun monen kymmenen vuoden ammattilainen tai voi olla ihminen, joka ei ikinä tehnytkään pelejä ja on kiinnostunut tekemään pelejä. Et meillä on tiimeissä ollut hyvin erilaisia ihmisiä ja sit on sitä kautta päässyt oppimaan täysin uusia juttuja. Ja se on niin kuin aina hauska sit opettaa ihmisille, että kuka tahansa voi tulla mukaan. Ja, no, ihan... ja vanhat konkarikki voi oppia joo, uusia. Joo, joo. Näin se usein meneekin. Miten se etää? No, mä oon nyt aina piirtänyt kumminkin, että kyllä mulla jotain taustaa oli, mutta en mä oon ikinä tehnyt mitään pelejä kumminkaan. Että oli ihan mielenkiintoista kyllä kumminkin osallistua. Et, on, niin. Eikö silleen, että on kumminkin iloinen, että on jotain taustaa silleen, että ei ihan niin pelota sitten, kun en tosiaan ennen ollut mukana. Okei, miten tämä Game Jam sitten oikein käytännössä toimii? Jengi kerääntyy jonnekin ja joku antaa jonkun tehtävän ja sitten koodataan. Vai saako itse valita aiheen vai miten tämä homma oikein pelaa? Niin, tyypillistähän on, että peliä meillä on niin yleensä ainakin se aikarajoite. Jotenkin määritetty tai jonkinnäköinen tämmöinen aikapakote, ja se on lyhyt aika. Mutta sitten on myöskin niin kuin aika yleistä, että otetaan esimerkiksi joku aivan niin kuin random teema, tai sitten mietitty, niin kuin esimerkiksi Global Game Jamissa on vähän pidemmän prosessin kautta mietitty, että minkälainen teema sitten on sinä vuonna. Mutta esimerkiksi nyt täällä meidän ASMFGJ13 jameilla, niin meillä on vähän tälleen joukkoistettu tämä teeman keksiminen juurikin sen takia, että voi niinku aloittaa milloin tahansa. Eli kun sä tuut aloittaa, niin sä otat purkista teeman ja sitten sä laitat itse, kirjoitat paperille ja laitat takaisin toisen teeman. Eli sieltä voi tulla aika erilaisia sitten lähtökohtia sille jammailulle. Siitä sitten vaan yritetään miettiä, että minkälainen peli sen jutun ympärille tai mitä se niinku inspiroi. Se ei tarvi siis, jos on vaikka kissa teemana, niin se ei tarvi, siinä ei välttämättä tarvi olla kissaa, vaan se voi olla jotenkin, että mitä kissamaisuus on tai mitä ikinä nyt keksiskään siitä sitten. Et se ei tarvi niinku välttämättä olla suoraan siitä, että se ei ole sillä perinteisesti mikään niinku IP tai muuta vastaavaa rajoitetta mukaileva. Heta ja Sami, tätä oikeastaan vähän jo käsiteltiinkin. Te olette täällä Game Jamissa nyt kävijöinä mukana. Mikä sai teidät innostumaan lähteä mukaan? No mä en tässä tiennyt aikaisemmin ollenkaan, mutta mun kaveri sai sähköpostin aiheesta ja sitten mulle ehdotti sitä. Sitten mä pistin sähköpostia ja mä itse innostuin heti, kun oli tarkoitus aikaisemmin itse mennä sinne Global Game Jamiin, mutta se sitten missasin sen kokonaan. Niin, innostuin kyllä tässä sitten heti, ja varsinkin kun on eka kerta näin järjestetty tässä, niin tämä justiin, niin eikö sä, kyllä. Mistä asti sä olit tänne tullut? Niin, silleen Vaasasta mä oon tänne tullut, mutta Englannissa opiskelen, että siellä oli tarkoitus mennä. Osallistu siellä, joo. Joo, että tänne sitten tulin ja Vaasasta matkustin. Mä itse oon pelialalla ihan töissä, mut mulle niinku nämä Game Jamit on tavallaan semmoista niin kuin hauskanpitoa ja sitten niin uusiin ihmisiin tutustumista. Ja sit tulee vähän semmoinen niin kuin old school pelikehitysmeininki ja just, että tehdään tosi pienellä porukalla ja ei niin kuin ole kauheasti sääntöjä tai mitä, niin pidetään sitä hauskaa. Et se on niin kuin mulle se syy, miksi mä lähden mukaan.